Sähköautomiehet, ei puhuta pakoputkista. Tervetuloa sähköautomiesten pariin. Tänään me lähdetään Jannen kanssa huitaisemaan 1000 kilometrin pätkä Mercedes EQE:llä. Tämä on yön aikana latautunut täyteen. Auto ennustaa toimintasäteeksi sähköenergialla 469 kilometriä. Ja kello on juuri nyt 6.27. Eli startataan Lahdesta ja ajellaan Jyväskylään nappaamaan Janne sitä kyytiin ja sitten siitä urku auki kohti pohjoista. Eiköhän lähdetä liikenteeseen. Rakkaat kuulijat, poimin juuri Jannen kyytiin. Terve! Moi! Nyt meillä alkaa pitkä matka. Mihin me ollaan menossa? Pohjoiseen. Kohti Laplandia. Niin pohjoiseen kuin päästään. Hienoa. Mä oon nyt ajellut tällä autolla jotain sen 700 kilometriä. Mä oon aivan mehuissani. Tää näyttää hyvältä. Siis tää tuntuu äärimmäisen hyvältä. Tää matkustusmukavuus on aivan luokattoman kova. Se kuuluu kyllä Mercedeksen eetokseen. Muuta en ole vielä kyennyt aistimaan kuin tuon punaisen ulkovärin, mistä pidin kovasti. Ja nyt sitten tässä kabiinissa tämän veneen tiikkipuuta muistuttavaa kantta esittävää kojelautaa. Tämä on äärimmäisen hiljainen auto. No se oli esimerkiksi, mua ei jännitä yhtään se, että me nauhoitetaan tässä samalla, kun ajellaan. Mua jännittää, koska meillä on pari kertaa käynyt niin, että se ei ole tallentunut se ääni. Se on kyllä ihan totta. Pitäisiköhän tarkistaa, että nyt tämän rekordi pyörii. Kato, siellä piirtää. Kyllä. Kyllä. Kuulijat kuulevat. Tai tietysti riippuu, miten Arno tämän editoi. Onpa hiljainen. Eko? On. Ja yllättää pehmeä. Onko tässä ilma-alusta? On. No niin. Tää on kato AMG oikein. No niin. Tässä nyt on niinku, alko. Tässä on niinku kaikki vehkeet, että rahalla saa. Vaikka nyt takaveto onkin, mutta. On hieman erilainen kyyti kuin Skodassa, täytyy sanoa. Kyllä. Oli muuten aikamoinen kontrasti, koska ennen tätä mulla oli ajossa Maxus E-Deliver 3 pakettiauto. Voin kuvitella. Ja kävin sen viemässä pois. Sitten hyppäsin Mersun rattiin, niin se oli kuin olisi astunut 7. taivaaseen. Onpas näin jo ensimmäisten satojen metrien perusteella niin kyytikohilla. Ja kun on ollut monta kertaa puhetta niistä hyvän mielen autoista, joo, niin tämä kuuluu siihen kategoriaan, mutta ei sen takia, että tässä olisi jotain semmoista niin kuin erityisen hauskaa tai muuta, vaan se, että tämä on vaan niin mukavaa kyytiä. Laadukasta. Me ollaan vissiin nyt menossa Laukaaseen. Kyllä, me tehdään tämmönen välipysähdys. Okei. Okay. Valitettavasti tämä hieman hidastaa meidän matkan tekoa, mutta matka ei kuitenkaan ole pitkä. Eihän tämän Laukaan kautta ajaminen paljon pidennä, mutta tämä ei ole semmoinen 1000 kilometriä kuin Nalle ajaa 1000 kilometriä. Ei ole. Mä sanoisin näin, että tämä on tämmöinen oikean elämän 1000 kilometriä. Joo. Oikeassa elämässä tulee aina jotain stoppeja. Se ei mene niin kuin Nallen elokuvissa. Ei meikään. Siinä pitää välissä käydä piipahtamassa jossain. Niin. Ja mä en ole käynyt edes vielä levähdystauolla kertaa. Oletko ajanut mukaan suoraan Lahdesta Jyväskylään? Juuri kun ajoin pihasi, niin hörppäsin viimeisen tilkan tätä kahvia. Oho. Eli en ole täyttänyt itseäni kahvia. Tässä matkalla pohjoiseen niin pitää tietysti ruotia tämä EQE halki poikki ja pinoon. Se on tämän keikan funktio, mutta meillä on tässä vähän muutakin puhuttavaa. Ja pikkusen on sellaista podintekokuumetta, kun on lomaillut. Kyllä, ja tuossa kun viestiteltiin, oliko se eilen, niin meillä ilmeisesti on aika pitkä lista aiheita, mistä me halutaan tehdä. Tästä. Musta oli mukava huomata, että kun mä kirjoitin sulle sen listan aiheista, niin sä kirjoitit samaan aikaan ja se lista oli melkein identtinen. Niin oli. Se on totta.
mutta suuret mielet ajattelevat samoilla tavoilla. Kyllä. Mutta tästä voi sitten syntyä ehkä pari jaksoa. Mä luulen, että tulee. Joo. Eikä haittaa. Ei ole mitään merkitystä. Mitäs mieltä sä oot tästä kojelaudan tiikkipuusta? Olisiko tämä sinun oma valintasi, jos speksaisit tämmöistä? Ei, tuo on hieman semmoinen pappavalinta minusta. Se on hyvän näköinen, mä en kiellä sitä, mutta se menee ehkä vähän överiksi minun makuuni, vaikka se näyttää kivalta. Joo, en speksaisi minäkään, mutta joku muu ehkä. Joku muu. Tässä on tätä piano mustaa muovia tämän näytön alapuolella. Meidän molempien inhokkia se. Erinomaisen leveä tämä kyynärnoja on systeemi. Ja vasemmalle kädelle kuskille ja sinulle se pelkää paikalla oikealla puolella. Myös tässä ovessa on tosi miellyttävä pitää kätteen. Nämä materiaalit tässä on oi että. Hyvin korkealaatuisia. Kyllä. Täytyy sanoa, että tämä kojelaudan päällä kiertävä. Tämä on vähän niin kuin mokkanahkaa. Tulee sitten tänne oven päälle ja on kyllä erinomaisen miellyttävät materiaalit. Oh. Mitäs tykkäät penkistä? Yllättävän jämäkkä tällaisen autoon. On. Eikö ookin aika erilainen mitä EQS? Joo, tämä on aika sporttisen oloinen jopa. Joo. Minusta tämä penkki ei niinkään komfort-orientoitunut. Katsotaan, tämä on semmoinen AMG-penkki. No sehän selittää, että kun 3000 kilsaa ajetaan, niin odotan mielenkiinnolla, että miltä tämä penkki sitten selässä tuntuu. Tämä kaukalo, missä istutaan, on pitkä, mutta ei älyttömän leveä. Ei, ja tässä tulee tämä mun oikean polven dilemma. Mulla ottaa aina tämä. Ja onneksi tämä on pyöreä kuitenkin. Tämä, miksi nyt sanotaan nurkka tässä, niin polvi hieman siihen kyllä osuu. No kyllä mullakin oma manspreadi, niin vasen polvi on kiinni tuossa keskikonsolin laidassa ja oikea polvi on kiinni tuossa kyynärnojassa ovessa, että sivusuunnassa on kyllä selvästi vähemmän tilaa kuin Eniakissa ja tuli vähän fläsäreitä sieltä Polestarin ratin takaa. Onko tämä sinusta niin ahdas? Ei tämä nyt ehkä niin ahdas ole. Ja sitten erona on tosiaan se, nämä materiaalit on niinku aivan kahta pykälää eri luokkaa. Aivan varmasti. Mutta niin pitääkin olla, koska tämmöisen hyvin varustelun EQE-hinnalla saa pari Polestaria, niin se on syytäkin. Keskinäyttö. Tämä kuvasuhde, onko tämä niinku, aika lailla yhden suojan yhteen, melkein. Niin näyttää olevan. Mä tykkään tosta. Pitääpä, se ei ole liian kapea. Pitää käpistellä tässä matkan aikana ja testata kaikenlaista. Ja meillä on muutama kuulijankin kysymys, mihin pitää tässä 3000 kilometrin aikana ottaa selkoa. No tässä ehditään vastaamaan useampaakin. Joo, se on totta. Jos niitä vielä vaikka tulisi matkan varrella. Kyllä. Täytyy tuonne Discordiin käydä viskaamassa kysymystä, että onko kenelläkään mitään ajatuksia, mitä pitäisi tietää tästä autosta. Tämä oli EQE 350 Plus. Kyllä, ja sillä AMG-varustepaketilla. Nyt ollaan tässä jonkun aikaa matkaa taitettu ja Janne on puikoissa. Miltäs Janne EQE tuntuu ajaa? Jos aloitetaan istuma-asennolla, niin pienen hieromisen jälkeen se kyllä löytyy. Ja mä en ole ehkä maailman suuri reisitukimies, mutta jotkut muut ovat. Ja jos on kovin reisitukimies, niin tällä kyllä pärjää. Että mun mielestä tämä tarjoaa ainakin näillä AMG-jakkaroilla niin ihan mukavasti sitä. Ratti on erittäin miellyttävä. Se ei ole liian suuri. Ei, ja materiaalit on aivan loistavia, tykkään kyllä siitä. Tuossa kaupunkipyörittelyssä, tai kaupunki, nyt aika vahvoilla lainausmerkeillä, nimittäin se oli Laukaan keskusta, minkä läpi tuossa ajettiin, niin EQEn alusta varsin miellyttävää hidaste töyssyissä. Oh. Ja kaikki epätasaisuudet ylipäätänsä, niin on, se syö ne aika hyvin.
Joo, tässä yksilössä on tämä parin tonnin Airmatic ilmajousitus ja vahva suositus sille. Kyllä Mersu saa ilma-alustan tehdä, mullakin on ollut ilmajousitettu Eemeli Mersu, niin jo 10 vuotta sitten oli erinomainen alusta. Taajama-ajoista vielä sen verran, että meikäläisen kirjassa iso miinus. Ei ole yhden polkimen ajo. Joo, mä sen tiesin sinulta kuulevani, kun istuin auton rattiin ja mieleen palasi, että se tosiaan sitä ei ole. Sanon jopa, että tämmöisessä 100 tonnin autossa, siis tämä oli 76 lähtöhinta. 78. 78 ja tämä yksilö oli, tässä on 30 tonnilla varusteita vielä päälle. Joo, 106 on hinta tällä. Niin, 100 tonnin autolle on anteeksi antamaton puute minusta ja taajama-ajossa niin on typerää joutua polkimaan jarrua. No, se siitä. Muutamia kuulia kysymyksiä on tullut ja niihin osaan voidaan vastata jo tässä vaiheessa. No mitä sieltä on tullut? Onko hoodia? Hoodi on mielettömän hyvä. Erinomainen. Joo. Siinä mä tykkään tuosta karttanäkymästä, mikä siinä on. Joo, samoin. Aika iso on. Joku voi kokea häiritsevänä, mutta hei, senhän saa pois. Niin saa. Eikä sitä pakko ottaa, jos ei halua. Juuri näin. Mutta mä tykkään. Ei tarvitse katella kyllä minnekään muualle. Hoodi kertoo siis nopeusrajoituksen, vakkarin asetetun nopeuden, sen hetkisen nopeuden, ajoavustimen tilaan, reitin. Se näyttää jonkin verran karttaa. Se näyttää, milloin on seuraava käännös. Moneltako olet kohteessa, paljonko sinne on matkaa. Tuommoisen suuntanuolen. Ja sitten vielä tyylikkäästi tuossa lukee 4, niin kuin nelostie, E75 Oulun tie. Siis valtavasti informaatiota hoodissa. Ja mä tykkään siitä, että se hoodi, siinä on, se on tarkka. Se joo. Grafiikka on miellyttävä. Erittäin onnistunut hoodi. Joo. No mitä sitten auton teho? Onko riittävästi 215 kilowattia? No sanoisin, että on. Ei tarjoa mitään sporttista, mutta jos sporttista hakee, niin silloinhan pitää ottaa se AMG. EQE 43 AMG, eikä tätä 350 plussaa. Joo. Mutta taas saa olla semmoinen hieman vaativa kuljettaja, jolla se AMG-teho on tärkeää, sanoisin. Että mun mielestä tämä on semmoinen sivistynyt ja herraskainen tämä voimantuotto tässä. On. 350 plussassa. Riittävä. Riittävä on hyvä sana, mitä Rolls-Royce on käyttänyt aina. Joo, se on 6,4 sekuntia paperilla 0-100 tämä kiihtyvyys. Ja akun kapasiteetti käytettävissä oleva, eli netto 90,56 kilowattituntia. Hyvän kokoinen akku menosta. Ja nyt näyttäisi siltä, että lähdin aamulla liikenteeseen täydellä akulla, niin kyllä tällaisen 500 kilsaa karkeasti pyyhkäisee maantietä. Siltä nyt näyttää, että nyt jos mennään tuonne EQ-valikkoon, tällä on nyt ajettu 52% akusta ja 259 kilsaa. Jäljellä 234 arvioitua rangea. Niin se on se 500 kilsaa. Joo, ja alkupäässä oli motaria, mikä hieman söi. Se oli 120 aluetta ja kyllä. Tässä ei sellaista enää tiedossa ole. Ja 500 kilsa todellinen range, niin uskokaa nyt tytöt ja pojat, se riittää. Riittää vallan mainiosti. Se riittää ajamaan Helsingistä Utsjoelle kivuttomasti. No, toi navigaattori äsken lyötiin tuohon meidän kohde ja se tarjotaan erikoista reititystä. Halusi kääntyä takaisin, mutta sillä onkin joku tiettyä maa. Mutta miten muuten, niin heittäisit kommenttia tuosta navigoinnista ja reitityksestä. No nyt se ei osaa ABC-latausta, jota ei osaa kukaan muukaan, koska mä luulen, että se on kiinni siitä, että ABC-lataus ei ole halunnut mennä sellaiseen palveluun. Tämä tarjosi meille 50 laturia tuossa matkan varrella, sanopas nyt, Pihtiputalla.
Joo. Mikä on ymmärrettävä reititys, koska tämä ei myöskään vielä tiedä sitä, että tällä voi ladata Teslan Superilla. Tai näin me ainakin odotetaan. Nimittäin sinne me ollaan menossa. Kyllä, Kärsämään Superia. Kyllä. Koe ponnistamaan. Ootko muuten ladannut vielä Superilla muuta kuin Tesla? En ole. En minäkään, niin nyt menee sekin neitsyys. Joo. Sitten oli kysymys, että onko tässä kehittynyt ajoavustin eli ADAS? Kehittynyt ajoavustin? Niin, sellainen itsestään ajava auto. No, level 2, niin joo. Mun mielestä tämä pitää kyllä tosi hyvin kaistalla ja on sillä tavalla eleetön, että se ei tee mitään voimakkaita ohjausliikkeitä. Se on koko ajan päällä automaattisesti, kun pistää vakkarin päälle. Jos sen on siis valikosta valinnut, että joo, näin käy. Oletuksena se on päällä. Ja tosi vaivaton tajo. Esimerkiksi kun Lahti-Helsinki väliä moottoritiellä ajaa ja haluat kaistaa vaihtaa, näpäytät vilkkua ja vaihdetaan kaistaa. Täällä se ei toimi. Mutta mun mielestä tämä toimii paremmin kuin Teslalla tai Volkkarilla. Ratti on kapasitiivinen, eli se tunnistaa sun käden sinne, että sä puristat sitä rattia. Sun ei tarvitse vääntää sitä johonkin suuntaan, niin kuin Teslassa esimerkiksi pitää, koska joo, siinä se perustuu vääntöön. Missä tämä on hyvä, niin nopeusrajoitusten muutokset, niin tämä alkaa hidastamaan ennen niitä sopivasti. Joo. Ja se on se taas sellainen herraskainen se nopeuden muutos. Se tapahtuu niinku tyylikkäästi. Tässä autossa kaikki tapahtuu tyylikkäästi. Niinku Mercedeksessä pitääkin. Joo, siis voisi sanoa, että lähes huomaamattomasti. Kyllä. Mikään ei ole semmoista repivää eikä nykivää eikä töksähtelevää. Jutut tapahtuu siellä taustalla ja sä et edes tiedä, että ne tapahtuu. Joo, mutta kyllä, sä vaan matkustat sillä tyylillä mukavasti. Yhden kerran tuossa äsken niin kesken valtatie 4 ja 100 aluetta, niin tämä jostakin bongas 30 rajoitusalue, mitä ei ollut. Mä en huomannut ollut. Ja alkoi tiputtaa vauhtia. No sä et huomannut, kun nyt taas kuljettaja oli sen verran tyylikästä ja hän lisäsi voimantuottoa. Eli ei ihan virheitä, mutta nyt me pysähdymme tässä ja nyt pitää painaa jarrua. Ja pitää muuten polkea jarrupoljinta aika syvälle, että tämä menee todella syvälle, että menee autoholdiin. Joo, sama juttu oli EQV:ssä. Joo, ja todella EQV:ssä voimalla. Tuo on kyllä miinus, yhdistettynä siihen yhden polkimen puutteeseen, että se joutuu sitä jarrua runttaamaan, että sä saat tämän pysymään paikallaan. Että se lähde ryömimään niin kuin tuommoinen momentinmuunnin automaattikonsana. Sen ryömimisen muuten saa pois päältä, jos haluaa. Ai saa? Joo. No niin, nyt se äkkiä vekee, kiitos. En halua, että auto tuntuu museaaliselta. Tuossa tultiin mutkatietä Laukaasta Suonlahteen. Ei se mitään älytöntä mutkatietä itse asiassa ole. Ja aika hyvin tämä automaattiohjaus kyllä pysyy siinä. Et se kerran meni yhdessä tiukemmassa mutkassa vähän keskiviivan yli. Oikealle kääntyvä mutka. Mutta se hyvin nopeasti palasi takaisin kaistalle. Ja koko se pätkä meni ilman interventioita kyllä. Eli senkin puolesta ei ihan niin timanttinen kuin Tesla pitämään autoa kaistalla mutkatiellä, mutta ei myöskään mitään äkkinäisiä liikkeitä, ei mitään yllättävää tullut siinä, vaan se hoiti se tyylillä niin hyvin kuin pystyi. Joo, nyt tuli 30 rajoitus. Ja näkyy tuolla 30, että tuo tuntuu tuo nopeusrajoitusten tunnistus toimivan kyllä hyvin. Se ei nappaa sitä karttadatasta selvästikään. Joo, siltä ei nappaakaan. Ei, koska tämäkin oli tietyömaan vuoksi asennettu tilapäinen 30. Ja alusta on kyllä maantielläkin mukava, ei pääse mihinkään. Että on erittäin miellyttävä kyyti. Tämä hiljaisuus on hämmentävä. Joo, tuossa 110 kohdalla alkaa semmoista pientä tuulirepeilyä ja kuuluu katorajasta. Tuolta tuulilasin yläreunasta. Mutta kaikesta ei pääse eroon. Olisipa kiva kokeilla autopaanavauhtia. Semmoista 200, että mikä se melutaso sitten olisi. Mutta valitettavasti se nyt ei ole Suomessa mahdollista kokeilla. Meillä pitäisi olla Suomessa kyllä semmoinen yksi tie, missä saisi käydä ajamassa 1 000 000. Niin pitäisi. Se, joku semmoinen pätkä. Voisiko Timo Harakka järjestää sellaisen
liikenneministerinä, että olisi semmoinen yksi autobaan simulaattoripätkä Suomessa. Semmoinen parikymmentä kilsaa vaikka pitkä. Se olisi mukava. Niin olisi. Siellä ihmiset pääsisivät kokeilemaan hyvällä omalla tunnolla auton suorituskykyä. Ja kyllä. Poistaisi ehkä sitten sitä tarvetta nuorisolla kaahailla täällä liikenteessä. Mm. Ajattele, minkälainen kulttipaikka siitä syntyisi. Todellakin. Sinne tultaisiin ympäri maata testaamaan, että kuinka kovaa se teippiviritetty kolmasarjan bemari oikein kulkeekaan. Ruuttilan Harri kysyy, hikoaako Berberi tuolla matkalla? No, ihan varmasti hikoaa, mutta nämä penkit on tämmöistä, olisiko nämä Alcantaraa? Jotain sen tyyppistä. Alcantaralta tuntuu. Todella miellyttävää, että ei jää jakkaroista kiinni se kanjonihiki, vaan se vaan tulee. Ja Antti kysyy, että penkit varmaan on leederiä, eipäs oo tästä. Voiko tällä polttaa kumia, kun lähtee laiturilta, kysyy Ostrovin Niko, viitaten ehkä tähän venemäiseen kojelautaan. En usko, että tämä polttaa muuten kumia. Ei löydy sellaista asetusta varmaan valikosta, että saisi kaikki pois. En minäkään usko, eikä se oikein sopisi tämän auton tyyliinkään. Oliko siellä Mercedeksen virallisessa faktalaatikossa vielä jotain muita kiinnostavia juttuja? Tässä nyt oli lueteltuna nämä kaikki speksit ja ehkä semmoinen, mitä nostaisin esiin, on tavaratilan tilavuus. Paljon se on? 430 litraa. Se ei ole kyllä järin paljon. Ei, ja kun tuon takahutlarin avaa, niin se sivuttaissuunnassa syö aika paljon tilaa, se mekanismi. Joo. Se on nätisti koteloitu, ettei se aiheuta niinku tavara siellä sen luukun sulkemisen kanssa mitään hämminkiä. Ja sitten oma paino 2355 kiloa. Panzerwagen. Kantavuus 525. Ihan hyvä kantavuus, ei siinä mitään. Ja perävaunun paino 750 kiloa. Okei. Okay. Jarrullisena. Joo. Eli ei mitään valtavaa kärryä pysty tällä kiskomaan. Mutta harvemmin kyllä Eemeli Mersun perässä kärryjä muutenkaan nähdään. Mutta se on mahdollista, jos pitää niitä puutarhajätteitä kaatopaikalle kiikuttaa, niin se onnistuu kyllä. Kyllä. Siinä tärkeimmät. Ja mitäs varustepaketteja tässä autossa nyt oli? No tää listahan on pitkä kuin nälkävuosi. Eli ulkopuolella AMG Line ulkopuoli 3200 euroa karkeasti. Panoraama katto luukku 2 tonnia. Hyasintin punainen metalliväri 1600. Todella ihana väri. On. Mutta todella herkästi näkyy sormenjäljet muuten tuossa maalipinnassa. Niin näkyy. Mä nyt hitusen pyöristelen näitä kymppejä tästä pois. Oikein hyvä. Sitten täällä on tämmönen paketti, mistä Janne varmaan dikkaa. Nimittäin akustiikka-mukavuuspaketti. Tarkoittaa sitä, että tässä on lämpöä ja melua eristävät sekä infrapunan säteilyä suodattavat laminoidut lasit. 1200 euroa. Sitten paketti, josta minä taas tykkään. Night-paketti. Se on tonnin verran. Siinä on lämpösäteilyä vaimentavat erikoistummennetut takalasit ja takaovien lasit. Mutta tämä minua kiihoittava on Digital Light -ajovalot projektiotoiminnalla. Ja näissä projektiovaloissa tai projektiomoduulissa on 1,3 miljoonaa pikseliä. Oh. Siinä on pikseli kerrakseen. Kyllä. Kukaan on laskenut? Kärki kastuu kyllä. Harmi, että me ei päästä oikein kokeilemaan tällä retkellä, kun mennään pohjoisen suuntaan, niin ei tässä ole pimeää kuukausi siellä. Joo. Ja täällä on vielä sitten mainittuna, että adaptiivinen kaukovaloavustin plus ja linjojen projisointi. Mitähän linjojen projisointi tarkoittaa? En tiedä. Kesä on kyllä kurjaa aikaa Suomessa. Ei pääse valoja katsomaan. On kyllä kurjaa. Oispa räntäsade taas. Ai että. Sitten sisätiloissa täällä on AMG Line sisätila. 1900 euroa. En niitä käy sen tarkemmin läpi. Somiste-elementit. Ruskea avohuokoiden pähkinäpuu kautta alumiiniraidat. Eli tämä Venhon kansi. Kyllä.
Se on 780. Nämä ihanat punaiset turvavyöt on 400 euroa. 400 euroa punaista turvavöistä? Joo. Okei. Okay. Ja lämmitettävä ohjauspyörä on 340. Eikä siinä vielä kaikki. Joo. Täällä on Premium Plus-paketti 13 500. Siinä on pitkä pätkä kaikenlaisia asioita. Sitten siellä on lisävarusteita 2300 euron edestä, muun muassa ilmajousitus, tarkemmin sanottuna Airmatic-ilmajousitus. Ota se. Joo, suosittelen. Ja hirveä lista kaikkea muuta. Ja kokonaishinta 106 tonnia. Mitäs muuten Antti ohjauspyörästä puheen ollen, niin sanoo, tässä on taas tämmöiset pianomustat hipsutuspinnat niin on näissä painikkeissa, niin kuin Volkswagenin ID-sarjassa konsanaan. Mitä sä oot näistä mieltä? Lähtökohtaisesti en tykkää hipsutusnapeista. Eli sinäkin olet museonappien ystävä? Olen, ehdottomasti. Mutta se on sanottava tässä Mersun hyväksi, että nämä toimii paljon paremmin kuin ne Volkswagen-napit. Aivan älyttävän paljon. Nämä toimii niin kuin niiden pitääkin toimia. Juu, juu. Mutta se, mikä tuossa itseni ehkä vähän korpeaa, niin noita nappeja on ihan järjetön määrä. Niin on. Sitten kun niihin pääsee sisään niin kuin sinuiksi, niin joo, ne toimii hyvin, ne on loogiset. Mutta siinä on molemmilla, vasemmalle ja oikealle kädelle, niin 6 nappia alempana molemmille ja sitten ylempänä. Tuossa on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ylhäällä, koska nämä on tuon ristin. Niin on. Niin ratissa on niinku järjetön määrä nappeja. Tämä on jännä tämä ohjauspyörä, kun tämä on tämmöinen 5-puolainen. Eli tässä on 4 vaakasuuntaista puolaa ja sitten yksi alaspäin. Ja sitten kaikki nämä vaakasuuntaiset puolat on tätä pianomuovia, jossa on nämä nappulatoiminnot. Joo. Kyllä niitä, olen mä nähnyt karmeempiakin ratteja kyllä, missä on vielä enemmän nappuloita. Että en mä nyt sillä lailla pidä älyttömän pahana, mutta mitäs tämä tekee? No niin, nyt tähän tuli logiikka. Eli yläpuolen puolat, vasemman puolimmainen ohjaa tätä mittaristonäyttöä. Juu, ja oikean puolimmainen ohjaa tuota keskinäyttöä. Juuri näin. Ja en mä tiedä, onko mä nyt yksin, mutta mä mieluummin näppäilen tätä näyttöä kuin näiden ratin nappien kautta, mutta joku varmaan tykkää toisinpäin, niin se on hyvin samanlainen kuin Mercedeksessä tavallaan aina on ollut. Joo. Ja tällä hetkellä meillä oli kulutus 17,9 vuoteen. Oli ainakin äsken. Joo. Katsotaan. Oo, nyt vaihto värimaailma, nyt on tämmöinen punainen. Hillitty. Mennäänpäs tähän urheilulliseen. Oho, siellä on G-voimamittari. Kyllä. Sitä se näyttää, G-forcea. Tämä myös näyttää rangen kilometreinä. Ja sitten tämä navi näyttää myöskin paljonko sulla on akussa prosentti. Eikö tuossa näkyy? Eihän tuo pidä paikkaansa. Niin se, ei, mikä tuo 36 pinnaa tuossa? Se on Viitasaarella. Eli joo, ei. Isolta näytöltä näkee akun prosentit. Niin vain jos menee tuohon valikkoon. Niin. Eli se ei ole niin kuin jatkuvasti näköisillä, jos ei jostain valikosta sitä saa muutettua. On kyllä pikkusen tuo prosessoriteho kankeaoloinen tässä. On, niin kuin tuossa aiemmin sulla mainitsin, kun aloittiin autosta, että navigointi päällä. Ja kun lähestytään sitä ramppia, niin silloin se jo näyttää tässä kameran eteenpäin. Ja siinä nuolen, että mitä kaistaa sun pitää ajaa. Niin välillä se lagaa todella paljon. Tuntuu, joo, että siinä on niin 4-5 freimiä sekunnissa, kun se tökkii hullun lailla. En tiedä, johtuuko siitä, että oli Android Auto käytössä taustalla vai mistä, mutta Se vasta yksi Belzebubi on siihen Android Auto. Ei sotketa nyt tätä, ei pilata tätä hyvää Mersua sillä Android Autolla. Ja tuosta kulutuksesta vielä tuli mieleeni, että tämähän näyttää sulle sen rangein, mikä on sun ajohistorian perusteella. Nyt se on 210 kilsaa. Kyllä. Niin tuolla on myöskin maksimi 268. Jos haluat tehdä toimenpiteitä sen eteen, että voit maksimoida tuon rangein, niin se ehdottaa sulle sitten niitä toimenpiteitä. Lisäksi nyt tämä vaan lataa. Hetkinen, tietoja ladataan.
Lisäksi tässä on minimi 185 kilsaa, että jos ajaa niin kuin ritari S, niin menee sitten ehkä siihen minimiin. Mutta onpas vaan kyllä lägiä tuossa keskinäytössä. Miten voi ladata tietoja noin kauan? Tämä on... Nyt tässä on joku bugi. Tämä on pöyristyttävää. No, se on siellä. Ei pääse kaikkiin valikkoihin. Ei vaan kestä hermoa otella, kun pylpyrä pyörii, että milloin se menee sinne. Juuri näin. Mutta seuraavan kerran jatketaan juttua kärsämään superilla. Kyllä. Suomen johtava sähköautojen tuontipalvelu bil.fi hoitaa sinulle unelmiesi biilin nopeasti ja vaivattomasti Euroopasta. Meidän kautta järjestyvät myös edullinen rahoitus, renkaat, latauslaitteet sekä otamme mielellämme entisen autosi vaihdossa. Kurvaa osoitteeseen www.bil.fi, www.biil.fi ja aloitetaan myös sinun uuden biilisi etsintä. Kipaaseppa sivulle kivijärvetvakuuttaa.fi ja jätä meille yhteydenottopyyntö. Myös soitellaan sulle ja katsotaan yhdessä vakuutukset kohilleen. Auton lisäksi myös kaikelle sille muulle, mikä on elämänsä oikeasti tärkeää. Olipa se sitten koti, taikka puoliso, taikka lapsukainen tai vaikka kuuntelija itse. Nyt on auto ladattu ja miehet ovat ruokailleet sekä huoltaneet itsensä kärsämään Supercharger-asemalla. Janne, voitko heittää vähän speksejä meidän latauksesta? Voin. Ensinnäkin Mercedeksessä latausluukku on oikealla puolella, mikä on väärä puoli. Mutta auto lataa kyllä hyvin. Auto lataa oikein mukavasti. Erittäin hienosti. 170 kilowattia on ilmoitettu maksimi. Ja 174 on suurin teho, mitä nähtiin. Me lyötiin kiinni, akussa oli 26%. Eli Lahdesta Kärsämäelle 410 kilometriä. Vei tuo retki, kun siinä oli meillä näitä pikkumutkia siellä laukaassa. Niin akussa oli vielä vähän reilu 100 kilsaa todellista rangea. Ja 26% sisään. Ja nyt kun katsotaan täältä hieman dataa, niin tosiaan 174 kilowattia eli huipputeho 32% kohdalla. Se on mukava. Sitten se alkoi siitä vähän ennen 40% jo hiipumaan, mutta mersumaisen loivasti. Mercedes tekee loivia latauskäyriä. Onneksi. Kyllä, pidämme niistä. Ja 50% latausteho oli 146 kilowattia, 60% 126 kilowattia, 70% 108 kilowattia, eli vielä oltiin niin kuin satasen paremmalla puolella. Joo. 80% 76 kilowattia, 85% 58 kilowattia, 90% 43 kilowattia ja 95%, missä irrotettiin, kun olimme syöneet ja käyneet puuteroimassa nenää, niin 32 kilowattia vielä. Hyvä käyrä. On. Tuo on sellainen käyrä, että sillä ei harmittaisi yhtään mennä rechargein minuuttihinnoitelulla tolpalla 55 senttiä minuutti. Ei todellakaan, ja sen tulemme tekemään tällä retkellä. Mutta nyt on mennyt myös tämä neitsyys siitä, että ladattiin jotain muuta kuin Teslaa Teslan Superilla. Tämä oli mulle myöskin ensimmäinen kerta. Se oli molemmille sama. Ja oli erittäin miellyttävä kokemus kaiken kaikkiaan. Paras sovellus, mitä on ikinä käyttänyt latauksen aloittamiseen. Mä en sitä tehnyt, enkä nähnyt, kun sinä sen teit. Joten kuvailepa, miten se tapahtuu. Laita tökkeli kiinni autoon ja valitse, minkä pömpelin tökkelin laitoit kiinni. Ja se oli siinä. Ei säätämistä. Ei minkäänlaista. Ja sovellus toimii näpsäkästi ja nopeasti. Näyttää sulle koko ajan lataustehon, näyttää sulle hinnan ja näyttää paljonko sinne on energiaa mennyt. Ja tässä me nyt sitten ladattiin 71 kilowattituntia ja se on kilowattitunti hintainen.
niin tämä maksoi veroineen 23,43 €. Me saatiin sillä 400 kilsaa lisää reinsiä todellista. Ja sitten kun me laitetaan täältä 23,43 jaettuna 4, 5,8 € per 100 kilsaa. Joo. Ja paljonko se maksoi? Ennen kuin me mentiin, niin sä maksoit Teslalle tämän kuukausimaksun. Mikä sen tilauksen nimi nyt olikaan? Se oli joku kuukausimaksujuttu. Joo, no sä maksoit sen siinä ja sanoit, että sekin oli aika aivotonta. Se oli erittäin yksinkertainen tehdä. Ja se kannattaa tehdä, jos lataa Teslan laturilla 100 kilowattituntia kuukaudessa tai enemmän, niin sit kannattaa ottaa se kuukausimaksu. Jos lataa vähemmän kuin 100 kilowattituntia, esimerkiksi vain yhden akullisen kuussa, niin siitä ei kannata ottaa sitä kuukausimaksua. Joo. Mutta mä nyt otin kokeeksi. No sitä voi olla, että tällä reissulla tarvitaan vielä toisenkin kerran. Niin, ja siis nyt pukattiin 71 kilowattituntia, niin eihän mä tarvitse tuossa paluumatkalla yhdessä kohtaa käydä Teslan laturilla, niin se on jo kuitattu. Joo. Kyllä. Tai sitten mä käyn testaamassa mun Skodillakkia sillä, niin aivan se ja sama. Ja mä luulen, että sitä tulee käytettyä kyllä tällä reissulla vielä ehkä jopa parikin kertaa. Sä kävit tuolla Ionitilla. Joo, ja juuri olin tulemassa tuohon aiheeseen. No niin, tulepas nyt sitten. Se kaapeli tuossa superilla. Niin kuin kaikki Tesla-kuskit tietävät, niin se on todella kevyt ja helppo käsitellä. Mutta se on lyhyt. Ja mä, Janne, sulle näytin tuossa, kun ruokailtiin videopätkän, kun pistin mesen eilen Ionitilla lataukseen. Siinä on myös plug and charge, eli piuha kiinni ja homma rokkaa. Mutta se kaapeli on tämmöistä ranteen paksusta. Niin, se on semmoinen Amazonin boa-käärme, jonka kanssa ei joudu painimaan. Kyllä. Ja mulla oli puhelin oikeassa kädessä, kun mä kuvasin sitä pätkää. Vasemmalla kädellä otin sitä pistolin telineestä. Ja sitä olisi pitänyt vetää, mä en saanut. Piti toisella kädellä jeesata, että mä sain sen kaapelin ulos sieltä. Ja työnnettyä sen sinne autoon kiinni sen tökkelin. Ja toi käyttökokemus noilla supereilla on aivan erilainen. Valitettavasti näin. Mutta tämän Mersun kanssa, koska toimii se plug and charge, niin sun ei tarvitse käyttää yhtään mitään sovellusta eikä yhtään mitään RFD:tä, vaan sä taistelet sen boa-käärmeen tuohon oikean takanurkaan kiinni. Joo. Ja se on siinä. Mutta siinäkin oli yksi mutta. Kauanko se kesti, että se alkoi lataamaan? Ja se kättely oli pitkä. Se oli pitkä. Siinä piti odotella, että tuskastuin jo hieman siinä. Ai se oli niin pitkä, että ehti tuskastua. Ehti joo, koska halusin kuvata siihen, että minkälaisia tehoja se sieltä saa. Ja siinä kesti varmaan minuutin verran ennen kuin sitä rupesi juissia virtaamaan. Tai ylikin minuutti. Okei. Okay. Tässä superilla kättely oli noin ehkä hiharavistettuna 30 sekuntia. Joo, tässä on Ionitilla se oli pidempi kyllä. Joo. Mutta toi on hieno toi kärsimään. Super toteutus. Siinä on eri lailla laitettu nyt tolppia, että siihen pääsee myös tarvittaessa peräkärryn kanssa, vaikka joutuukin vähän tukkimaan. Ja nyt me ajettiin sinne riviin, että peruutettiin auto paikalle. Niin me ajettu siihen ruutuun, joka on maalattu sitä superia varten, koska meillä on tuolla väärällä puolella se latausportti. Me ajettiin sinne edestä katsottuna niin oikeaan reunaan, jolloin emme blokanneet ensimmäistäkään ruutua. Eipä siinä ollut kyllä yhtään autoa latautumassakaan, mutta kun oltiin syömässä, niin silloin siihen kurvasi ensin Polestari, joka luovutti. Hän ei saanut sitä latausta toimimaan ja ajoi siihen 50-selle Richardsin pöntölle. Sitten se oli ilmasti yksi Tesla Model 3, ja kun oltiin lähdössä, niin siinä oli toi Classic Ioniq. Kyllä, jossa on latausportti oikeassa paikassa. Kyllä. Mutta sen verran nopea tämä mese oli, että kun me mentiin tuohon Kärsämäen liikenneasemalle syömään ja aloitimme raastepöydästä, kuten Mercedeksellä liikkuvat herrasmiehet tekevät, niin siinä vaiheessa, kun raastepöytä oli nautittu, niin tässä oli 70% akussa. Joo, mennessä tulla hoppa. Ja 70% tällä autolla tarkoittaa 350 kilsaa. Karkeasti, kyllä. Todellista maantiereinsiä. Eli me oltaisiin voitu lähteä niin kuin reilusti ennen kuin me oltiin saatu ne tomaatit syötyä. Joo. Siitä pikkulautaselta. Ja sittenhän jäätiin oottelemaan sitä porsanleikettä. Että sen takia tässä nyt ladattiin tuonne 95% asti, että jos syöt raastepöydän ja porsanleikkeen,
Niin taas voi posotella 5 tuntia niin kuin sille. Joo. Kestääkö Rantasen rakkoseurat 5 tuntia? Mä luulen, että pitää tuohon Siikalat vaan pysähtyä. Jos tästä nimittäin hypermailataan oikein nätisti, niin mä heitän muonion tälle. Mutta jos ei hypermailata, niin sit joutuu pellossa ottaa viimeisen hörpyn ja sillä kaltatie vaan. Toi hypermailaus ei kyllä iske yhtään. Mutta siis joka tapauksessa sä ajat tällä mesellä, me tiedetään tää jo nyt, 2 stopilla Lahdesta Norjaan. Joo, helposti. Se on aika kova. Ja saa olla sitkeä dieselsissi, joka vetää tämän 1000 kilsaa ilman niitä 2 stoppia. Eväät mukana. Ja sorsa. Niin. Eväät ja sorsa. Mutta on meitä moneen junaan, mutta on tää EQE sellainen matka-auto, että nyt voi jo sanoa ihan muutaman 100 kilsan kokemuksella, että ei jää paljon kaipaamaan. Sen sijaan pikku nökkönen taas tässä käytettävyydessä. Mikäs tuli mieleen? Tässä on tämmönen starttinappula, mitä pitää painella. Joo, kyllä. Raivostuttavaa. Miksi? Tuossa ensimmäinen pysähdys, kun tehtiin ja oltiin nousemassa autosta, niin kysyt, pitääkö täällä painaa jotain nappia? Koska se on kuskin paikalla, kun istut, niin se jää vähän tuonne ratin taakse tuo start-stop-nappi. Joo, ei sitä edes näe tästä. Joo, niin kyllä se toi on hämmentävää, että mä en keksi yhtään syytä, miksi sellainen pitää olla. Tai miksi sitä ylipäätänsä pitää käyttää. Niin. Tämä voisi koodata niin, että saat painaa sitä tarvittaessa, jos nouset vaikka autosta ja haluat, virrat jää päälle. Mutta normaalisti ovi auki istu siihen, niin kaiken pitäisi olla kunnossa. Ja menosuunnan valitsemasta vaan D-tä silmään ja menoksi. Mä inhoan sitä, että sulla pitää olla tämmöisiä ylimääräisiä temppuja. Ja nyt tässä meseissä niitä on 2. Eli toinen on tää starttinappula. Ja sitten toinen on, että pitää painaa taas tuo regeni tuohon voimakkaimpaan asentoon, kun lähtee liikenteeseen. Koska muita asentoja älkää pitääkö. Se on sähköautomiesten yksi kultaista säännöistä. Max regen aina. Kyllä. Mutta muistaako se auto, jos meillä on käyttäjätunnus? Se unohtui äsken, mitä tehdä. Niin se on stopilla pitää tehdä. No, eli muistaako se käyttäjätunnuksen, niin että sulla on se valittu regeni-asento siellä? 460 kilsaa akussa, että seuraava stoppi tulee ihan heti 5 tunnin päästä. Meseestä vähän eteenpäin, niin sä oot ajellut tässä Kiinan vekoottimilla viime aikoina. Niin olen. Ensin ajoin E-Delivery 9, sitten Maxus E-Unique 6 ja sitten E-Delivery 3. Eli sä oot nyt käynyt Maksuksen koko malliston läpi. Jokaisen, kyllä. No, otetaan sellaiset semi-ytimekkäät fiilikset. Aloitetaan siitä kerrostalon kokoisesta E-Delivery 9. Joo, se oli yllätyksekseni positiivinen yllätys. Se oli parempi pakettiauto, mitä mä odotin. Okei. Okay. Siellä oli oikeasti, niin kuin sanoit, että se on semmoinen kerrostalon kokoinen. Siellä on tilaa siellä kuljettaa mitä vaan. Joo. Ja ohjaamo oli hyvä. Penkkejä pystyy jopa säätämään kallistusta. Mikä on miellyttävä ominaisuus, mitä minun Skodassani ei ole. Joo. Mutta niissä muissa maksuksissa tätä toimintoa ei ollut. Aha. No, missään tietenkään ei ole navigointia, koska ne on maksuksia. Niissä on kyllä Android Auto. Anteeksi, niissä ei ole Android Auto, vaan semmoinen QD-Link, joka on tämmöinen lisäappi, mikä pitää Android-puhelimessa olla, että sä saat kaapelilla peilattua ruutua tuohon infotainmenttiin, mutta Apple CarPlay niissä on. Okei. Okay. Ja mä ajelin sillä isolla E-Deliver K9 semmoinen reilu 1000 kilometriä, ja keskikulutus oli mulla jotain muistaakseni 32 kilowattituntia satasella. Ja se autohan kulkee siis 100. Joo. Tai 103-104. Mutta käytännössä 100 kilometriä tunnissa on niin kuin sillä nopeus. On adaptiivinen vakkari. Sillä pystyy ajamaan jossain määrin myöskin vähän pidempään matkaa. Kävin sillä muun muassa Porissa. Siinä on siis aika hyvin varusteita. On. Ja siinä on iso akku, 88 kilowattituntia netto. Okei. Miten se lataa? No, se on vähän sitten semmoinen kompastuskivi. Joo. Se latauskäyrä sinänsä on hyvä, mutta se latausteho oli 72-79 kilowattia.
Okei. Okay. Mutta no se on nouseva. Eli siellä jossain vähän alle 80% muistaakseni se rupeaa laskemaan. Joo. Että siinä oli paras latauskäyrä noista kolmesta maksumuksesta. No, tuolla on siis yhden akullisen lataa ilman, että menee hermaa aivan totaalisesti. Joo. Sitähän tuo tarkoittaa. Se on semmoinen, niin kuin, mikä on ihan ok päivämatkan, kun tekee, että yksi lataus siinä. Se on, käytännössä se tarkoittaa semmoista tunnin stoppia vajaata. Eli 88 akku, sä sanoit 30 vähän päälle kulutus, sillä ajaa siis 250 kilsaa ekalla akullisella. Sitten sä syöt pitkän lounaan. Joo. Mielellään kaksi ruokalajia vähintään. Kyllä. Eli raastepöytä ja pääruoka. Ehkä vielä jälkkärikin. Mielellään myös jälkkäri. Ja sit sä pystyt ajamaan vielä 200 kilsaa. Siinä on niinku sen ajautrytmi. Joo, se on semmoinen, mikä menee niinku vielä mukavasti. Joo. Eli 450 kilometrin päivämatka-auto. Jos Joo. ajaa pitempään kesällä, niin sitten vaatii sen toisen raastepöydän ja pääruoan. Joo, kyllä. Ja se oli siis näistä mulle se suurin positiivinen yllätys. Tietysti aika sillä lailla simppeli, niin kuin pakettiautot yleensä on, että siinä ei ole mitään hifistelyä. Mutta se ilmastointi oli hyvä. Näissä kaikissa oli hyvä ilmastointi. Et siinä oli potkua, ei tarvinnut hikoilla ja sinne sai sitten sitä kylmää kabiiniin, kun siltä tuntui. Valoista en kommentoi mitään, koska niitä ei tullut tietenkään testattua. Ja se 9 ei ole mikään hirveän kiihkeä peli, kiihtymä. Kaupunkiliikenteessä niin se liikahtaa ihan ok. Mutta tietysti kun on maantien nopeuksissa ja ajellaan 80-100, no 100 kovempaa ei hirveästi ajella sillä autolla. Mutta se ohittaminen ei tietenkään ole kovin mielekästä, että jos rekka pitää maantiellä ohittaa, niin pitää olla aika pitkä suora, että siitä pääsee ohi. Tuo on muuten paha ja sanoisin, että vähän tuommoinen turvallisuuskysymyskin, että se voi ensimmäisellä kerralla yllättää. Joo. Ja siinä olisi niin kuin jerkkua kyllä siinä moottorissa. Ja sä huomaat sen, että siinä 95 hujakoilla, kun se rupeaa rajoittamaan, se on talla pohjassa, siinä tulee semmoinen hetki, kun sä huomaat, että nyt se niin kuin iskettiin rajoitukset moottorille päälle. Joo. Ja sama päti tietysti myöskin siihen kolmoseen, mutta se on vasta se 220 jälkeen. Ja siinä mulla kävi elämäni yksi kiusallisimmista keisseistä sen auton kanssa. Mä voin kuvitella, että sun elämässä on ollut monta kiusallista keissiä, joten tämä täytyy olla erityisen kiusallinen. Tämä oli äärimmäisen kiusallinen. Se auto on jotain 250, kunhan se oli korkea, karkeasti. Joo. Ja mä kävin hakemassa sen autolle kovin Vantaan myymälästä. Mutta palautin sen maahantuojalle. Okei. Okay. Ja mä oon hakenut sieltä monta autoa sieltä maahantuojan parkkihallista. Ja ajelin sinne sitten, katsoin, että parkki on 240. No muistin, että auto on 225 korkeutta. No ei tässä ole mitään. Ai. Ja voihan vertikaali hymy. Kopsahti kattoon. Siitä sitten tuhosin sen auton katon. Ja ai saakeli. Siinä lensi pienet manaukset sitten parkkihallin seinille, kaikui. Onneksi mut ei ollut autoja takana, pääsi sitten peruuttamaan sitä pois. Ja oli semmoinen paloauton naama. Varmaan oli punainen kantapäästä otsaan asti. Otin sitten puhelimen, soitin sinne maahantuen PR-ihmiselle Heidille, että hei puli. Nyt olisi yksi juttu. Olen tässä pihassa. Mutta. Ja no ei sinne mitään. Hän tuli sitten käymään sinne ja katteltiin. Ja se auto on niin korkea, että siinä on vähän vaikea nähdä. No puhelimet nostin ylös sitten. Puhelimella yritin kurkkinappaa sen muutaman kuvan ja totesin, että ei nyt tämä kovin kaunis ole enää. Ja sanoin sitten, että ei siinä mitään. Että viekää pajalle ja pistäkää oma vastuu tulemaan. Ei ole vielä tullut. Varmaan kohta tulee. On kyllä kiusallinen. Se oli äärimmäisen kiusallinen. Mutta Heidi ei kuitenkaan... Inhimillinen virhe. Oli, kyllä. Heidi ei kuitenkaan siitä minua pahasti suuttunut siellä. Siitä viikko myöhemmin menin hakemaan Maxus E-Delivery 3 koeajon. Jota oli tietysti helpompi hallita, koska auto on hieman matalampi. Sanoiko hän, että tällä ei kopsahda niin helposti? Ei, minä okay. Itse totesin tämän. Mutta se E-Delivery
ysi. Se oli ihan niin kuin hauska kokemus sinänsä viimeisiä metrejä lukuun ottamatta. Ja se E-Unique 6 sitten, sitähän me käytiin käpistelemässä siellä autoliike Mika pohjoisella Lahdessa. Niin käytiin. Tuossa kevät-talvella. Ja se auto on iso. Siinä on tosi hyvät tilat. Niin on. Mä näkisin, että taksikäytössä niin siellä on paremmat tilat kuin tässä takana. Nyt mä puhun tiloista, en istumismukavuudesta. Joo. Ja sitten kun puhutaan taas se kuskin istumismukavuudesta, niin penkit ei sovi mun kropalle. Okei. Koska mä tarvin aina sitä jalkatukea, mulla on pitkät jalat. Eli sä oot reisitukimies. Mä olen reisitukimies. Ja siinä mä istuin mun olemattomien pakaroiden päällä. Joo. Koko ajan, koska mulla ei ollut tukea sinne. Mä en niinku saanut. Kato, mihin tää lähtee? Ensimmäistä kertaa, rakkaat kuulijat, tulimme risteysalueelle. Ei ollut risteys, tuossa oli tuommoinen levike. Niin, mutta se vasemmalle kääntyi tie, niin siinä on semmoinen levike, että pääsee ohitse, kun tuo kääntyy. Niin auto koukkasi sieltä levikkeen kautta. Tämä klaarasi yhden tommosen aikaisemmin tosi hienosti. Ja mä tuumasin, että hei, tässähän tämä pesee niin kuin Polestarin ja Teslan systeemin 100-0. Mutta seuraava levike, niin eipä pessykään. Ihan samalla lailla lähtee arhaille. Voi sentään. Seuraavan kerran, kun tulee levike, niin ole tarkkana. Katsotaan, mitä tapahtuu. Joo, oli tuo koko ajan hanskassa tuo tilanne. Mä vaan halusin nähdä, että mitä tämä tekee. Sanot minulle, että tulee se, kun mä tässä härvään kaikkea muuta, että mäkin tajun katsoa. Aa. No, anyway. Niin ne penkit. Niissä on korkeudensäätö, kallistus löytyy, mutta kun sitä penkkejä ei voi kallistaa. Joo. Se istuin osaa. Joo, kyllä. Eikä ole mitään jatkettavaa reisitukea muuta, niin se oli minulle haaste. Joo. En saanut siinä mieleistä. Ja sitten sama, niin kuin tässä polvi ottaa kiinni. Kyllä. Niin sama ilmiö oli siinä, koska mun piti olla semmoisessa lähempänä, mitä mä olisin ehkä halunnut sen takia, että ei vaan toimi mun kropalle. Joo. Mutta tää nyt ei ole mikään yleistys. Ihmiset on erilaisia. Kyllä. Moni varmaan saa sinne hyvän istuma-asennon, mutta mulle se ei ollut semmoinen, että haluaisin ajaa tällä Lappiin. Joo. Kokemus. Se infotainmentin näyttö on hyvä. Siinä on tarpeeksi kokoa ja hyvä resoluutio, mutta kun sillä ei tee mitään. Sulla on näyttö, sä voit jotain säätää sieltä, mutta siinä ei ole navigaattoria. Se vaan, sulla on näyttö, mutta sillä ei ole mitään virkaa. Sä voit säätää radiokanavia ratista tai sitten sieltä näytöltä. Ja se voi korpea, että sulla on infotainmentti, mikä on niin kuin hyödytön, jos ei sulla ole sinne luuria kiinni navigaattorina. Joo. Se raivostuttaa. Ja sitten kun radiota kuuntelee, niin tässä nyt on jo tottunut aika monta vuotta siihen, että autossa on RDS-radio. Kyllä. Niin siinäpä ei ole. Siinä on kyllä DAPPi, mutta kun Suomessa ei DAPPi enää ole käytössä. Eli jos sä haluat kuunnella Radio Novaa, joka kuuluu kuun pimeälläkin puolella. Niin on kerrottu. Niin sä joudut vaihtamaan sitä taajuutta. Itse etsimään sieltä. Itse manuaalispedaalisesti, jos ajat Vaasasta Joensuuhun. Juuri näin. Se ei niinkö pysy sillä radionovalla koko matkaa, kun se taajuus vaihtuu. Ja sun pitää tietää, mikä se taajuus on, tai sitten kahlata niitä läpi. Koska kun ei ole RDS, niin se ei tiedä, mikä se radiokanavan nimi on. Nerokasta. Eikä tietenkään myöskään vaihdesta. Niin se vähän ehkä hitusen häiritsi siinä. Mutta sitten asioita, mistä mä dikkasin siitä autosta, oli se, että se näytti sen range-ennusteen mittaristossa. Historian perusteella, niin se oli yllättävän tarkka. Joo. Ja sillehän oikeasti ajelee maantielle sen 300 kilometriä yöllä akullisella. Joo. Ilman, että tarvii mitään säästellä. Ja mulla oli sporttimoodi päällä koko ajan. Ja keskikulutus jotain 21-22 välillä. Mites muuten, kun se on etuvetoinen, niin oliko se herkkä sutimaan tai tuntuiko se etuvetoisuus ajossa? Pari kertaa mä sain renkaat ulvaisemaan. Joo. Niin kuin mä sain sille Edeliver kolmosellakin. Joo. Silloin kun lähtee risteykset kääntyy polkaseen. Joo. Mutta se ei vedellyt niin kuin monet etuetoiset autoja. Se veteleminen oli aika pientä verrattuna. Okay. Vaikka Stellantiksen autoihin. Latauskäyrä siinäkin oli hyvin laakea. Mutta ne lataustehot, no valmistaja ilmoittaa 60 kW, niin jossain 62-69 välillä ne taisi siinäkin olla. Tai siinä autossa oli.
Siis E-Unique 6 lataa vähän yli 60 kilowattia teholla. Kyllä. Valmista iluttaa 60 ja se on 62-69. Paljon se auto maksaa? Hinnan korotuksen jälkeen 52. 52 tonnia ja auto lataa 60 kilowattia. Ja siinä on kyllä, siinä on deal breaker monelle. Joo, se... Siitä ei pääse mihinkään. Se on semmoinen, sanotaanko, että jos sä yhden latauksen matkalla teet päivän aikana, ja niitä ei hirveästi niitä reissuja tule, niin sitten se menee. Mutta jos ajaa paljon, niin se on deal breaker. Jos sä vertaat nyt takavetoiseen Hyundai Ioniq 5, sen karvalakkimalliin. Joo. Menee just alle hankintatukirajan, eli maksaa faktisesti 48 tonnia. Ja se lataa 240 kilowattia tauluun. Ja tämä kyllä. Maksus on karvan verran isompi auto, eli tilaa saa kyllä enemmän. Mm-hmm. Mutta sit sulla puuttuu tällaisia juttuja kuin navi. Ja sitten eihän tuolla niinku 400 kilsaa pitempää päivämatkaa tee kirveellä. Kyllä se tekee, mutta se ei mukava. Mutta se on ihan tosi juttu, että yksi välilataus, niin sen kestää, mutta ei enempää. Tuo on kyllä melkoinen letdown. Jos harkitset E-Unique 6, niin kyllä mä menisin väittämään, että käy koeajamassa ihmeessä se auto, katso miltä se itsestä tuntuu, mutta mieti sitten omaa ajoprofiilia, että jos sä ajat pitkiä lomareissuja tai arjessa tulee ajettua pitkiä pätkiä viikoittain, niin ota huomioon se, että se yksi lataustauko, niin se kestää sen tunnin. Niin ja yleensä tuommoinen 300 kilsaa kesäreinsiä on ehkä 220 kilsaa talvireinsiä. Ja sit sun pitää hinata siinä tunti. Joo, 3-3,5 on semmoinen niinku realistinen. Niin, juuri näin. Reinsi siinä, että... Joo, ei ole matka-auto. Pettymys, valitettavasti. Mutta tää oli tiedossa etukäteen, että se on se 60 kilowattia se latausteho. Mä sanoisin, että kiinalaiset ehkä vähän liikaa suojelee sitä akkua. Kyllähän se pystyisi ottamaan tommonen noin iso akku, niin aivan varmasti se 100 kilowattia heittämällä. Niin, se on reilusti alle 1C se latausteho. Niiden pitäisi jotain peliliikkeitä tehdä sen kanssa. Mutta varmasti auto löytää kyllä oman ostajakuntansa. Ja sitten se Ediliver 3. Kävin sitä keväällä ajamassa Joon kanssa ja meillä oli silloin siitä se vanhemman sukupolven laitos, jossa ei ollut automaatti-ilmastointia. Eli siinä oli nappi, ilmastointi päälle pois, lämmitys päälle pois, puhallustehon säätö. Joo, muistan kun hirnuttiin tätä. Joo, niin nyt siinä on automaatti-ilmastointi. Eikö sä voit siitä valita lämpötilan, mitä sä haluat? No niin. Asia on hieman korjaantunut. Ja nyt se auto myöskin latasi niin kuin sen pitääkin ladata. Joo. 50 kilowattia on sinne maksimi. Ja talvella kun me käytiin sitä vanhaa kokeilmassa, en tiedä johtuiko siitä, että oli kylmä, vaikka poljettiin sitä kyllä niin paljon, että pitäisi akun olla lämmin. Mutta se oli semmoista ylös-alas se käyrä. Joo. Ja nyt se veti taas niin kuin suoraan käyrää. Mutta mä epäilen, että siinä autossa on Rabbit Gate. Ei rabbit, vaan rabbit. Kyllä. Eli kuumenee akku siitä joko käytöstä, eli ihan ajamisesta tai sitten peräkkäistä latauksista. Nimenomaan. Eli tyypillisesti kun oli laturilla, se lähti lataamaan, niin se teho oli 42. Joo. Ja sitten sit pikkuhiljaa nousi jonkun 44. Mutta, ja tämä tapahtui useita kertoa, koska ajoin sillä useamman päiväreissun. Joo. Jotka on tuskallisia, kun on hidas lataus, mutta tein sen kuitenkin. Autohan on tarkoitettu jakelukäyttöön kaupunkiin. Kyllä. Niin menin sitten Kempoverille testaamaan tätä sillä lailla, että akussa oli jotain reilu 10% jäljellä. Ja en ollut aina pitkään matkaa, enkä ladannut kertaakaan, että se ei ollut ainakaan yli kuuma. Niin joo. Tuli 50-51 kilowattia tauluun heti. On se tietysti 25% parannus, mutta... Niin, mutta se pointti on siinä, että jos sulta 50 leikataan pois se 8 kilowattia, niin onhan se vähän ikävää. Onneksi se ei ollut sellainen niin kuin Leaf Face on Rabbit Gate,
Rabbit. Leaf Rabbit Gate, niin talvella se matkan tekeminen onnistuu, mutta kesällä ei. Mm. Koska se ekalatauksen jälkeen sulla ei ole pikalatausta enää lainkaan. No, todennäköisesti ne käyttäjät, jotka sillä autolla ajelee, ne ei siihen törmää juurikaan. Niin, sen pitää tiedostaa se, että siinä jakelukäytössä sillä ajelee sen akullisen ja sitten tarvii pitkän lounaan ja taas ajelee sen ajan akullisen. Ja se oli kanssa tässä autossa, niin kuin noissa muissakin maksuksissa, niin se range-arvio on yllättävän tarkka. Joo. Siitä pitää antaa pistettä, että se osaa ottaa huomioon sen sun ajohistoria ja ennustella sitä. Niin tuolla kolmosella niin maantiellä se on semmoinen 200-220 kilsaa se realistinen range ja kaupungissa 300. No mutta se on ihan ok tuohon jakelukäyttöön sinänsä. Joo. Se ei ole se auto, millä lähdetään kuitenkaan tänne Nordcappiin. Ei ole, ei. Tykkäsin autona niistä niin eniten sitä Edeliver 3, nyt kun siinä on se ilmastointi. Se on jotenkin niin sympaattinen pikkupaku. Joo. Mä tykkään sitä muotoilusta. Joo. Se lämmittää mieltäni. Mulla on kanssa ollut semmoista selittämätöntä pientä pakukuumetta viime aikoina. On vai? Mutta mulla on aavistus, mistä se johtuu. No? Me käytiin katsomassa sitä busia ja sulla jäänyt siitä busikuumetta. Niin on, niin on. Mulla ei mitään käyttöä pakulle. Mä en ikinä raahaisi siellä mitään. Mutta voi sitä butsia vähän himoita. Voi, voi. Kyllä, siis haluan siis sillä lähteä buskargolle heittämään roadtrippiä. Mennäänpäs nyt tuosta Citro-äänistä ohi. Kyllä tällä Mercedeksellä vaan ohi pääsee. Että ei tuo 80, väitetysti 120 loikka, niin ei se kauhean kauan nokkatuhi tällä. Vai semmosia maksuskokemuksia. Kyllä mä vähän hihittelin tuolla Amerikan reissulla, kun sä laittelit mulle niitä latauskäyräkuvia, että kyllä sinä on rantanen sitkeä sissi, kun se painelee tuolla pitkin poikin Suomen maata menemään autolla, mikä ei ollut ihan siihen sun käyttöön tarkoitettu. Ei todellakaan, se oli täysin tietoinen. Juu, juu. Mutta mä halusin niin kun testata sitä. Sä veit sen sinne limitille. Nimenomaan, kyllä. Ja niinhän sähköautomiesten pitää tehdä. Katsotaan, miten tämmöinen vähän pitempi ohituskiihtyvyys. Että sinänsä tämä tämmöisellä Mersulla reissaaminen on tosi tylsää, koska tästä puuttuu kaikki tuskailu. Joo. Ei muuten kuulunut paljon meteliä tuossa vauhissa, mitä viitti nyt sanoa, että paljonko sitä oli, mutta olipa maltillinen meteli. Oli. Jännä nähdä, tai anteeksi, kuulla sitten jälkikäteen tässä jaksossa, että miltä se kuulostaa kuulijalle päin. On kyllä hiljainen auto, että autobahn nopeuksissa erittäin miellyttävä. Joo. Erittäin miellyttävä auto. Niin kuin ajon puolesta ja sitten tämän melutason puolesta. Sähköauto.